Ei ole helppoa saada isompi yritys ketteräksi. Seinät hengittää hidasteita, on uskomuksia, vanhentuneita prinsiippejä, manuaalisia prosesseja, etabloituneita toimintatapoja. Haluatko kuulla asiakkaani kehittämän hyvän tavan luoda ketteryyttä yksiköihin? Tässä tulee. Erotellaan isommat ja pienemmät hypyt. Sovitaan ensin isot tavoitteet seuraavalle vuodelle. Nämä on isoja jumppeja, horisontin osia. Sitten pyydetään yksikkö ja suunnittelee konkreettiset kvartaalitavoitteet. Tsekataan, että ne sopii suuren kuvaan ja ovat riittävän kunnianhimoisia. Ja 3 kuukauden kuluttua suunnitellaan tavoitteet seuraavalle kvartaalille. Itse asiassa on tosi helppo malli. Ja kun kvartaalitavoitteet siirretään vielä digitaululle ja niiden alle laitetaan toimenpiteet, joiden etenemistä seurataan viikoittain, johan syntyy liikettä. Siis aivan mahtava tapa. Hyvä, hyvä, hyvä.